Nähekää. Tää riisipuurohan on tietysti tehty maito. Mitäs siellä nyt sanoo? Tekeekö ne sun vatsalle? En minä tiedä. Tiesin, eilen illalla mä söin papua, mutta no se tekeehän maha kipua. Papuja, vihreää papuja. Joo. Kokeillaan, en osaa sanoa kyllä. Riisit, mutta sit siihen on pantu maitoa. Joo, en ja onhan pullataikinassakin vähän maitoa. No ei haittaa kyllä. Kokeillaan joo. Sitten on sitä, miten sä tykkäsit siitä piirakasta, siitä mitä vielä annoin sinne möksälle? Tiesi, että tosi hyvä oli. Ikosen make on saanut, hän kehui oikeesti, että joo, oliko se vieraita? Ikosen make tuli hakemassa. Ai sekin se. Niin. Mulla on tietysti jääkaapissa vielä 2. Joo. Sarika! Mitäs voi leivässä siellä sanot sitten vielä? No voisin ottaa vaikka palaan. Mitä leipää siis? Ihan vaalea leipää. Joo, mitä sä söit, niin sit ihan sama. Joo. Sarika! Pepi, missä sun nappula? Missä se on? Missä se on? Sarika, tukon. Pepiเอง Pepiเอง Pepiตัวเล็กนะคะจริงๆแล้วอะOtako lisää? Os monta Pepi on saanut? Mitä? Nappula. Ui. Antaa syö vaan, jos syö minkä verran vaan syö. Ei haittaa. Pyytääkö Pepi? Miten Pepi pyytää? Pyytää. Pepi pyytää. Hyvä. Pepi pieni. Jakaa tanganนะคะjaหัวทิ่มนะ Missä Pepi on? Odottaa vähän.ตั้งตรงนี้ก็จะดีกว่าTule tai Joo, kohta. Ymmärrän, Peter. Tulee vähän lämmintä. Tulee vähän lämmintä. Eikö Pepi? Au.ย้ายมุมไหนก็ไม่ดี ตรงนี้ก็โอเคไหม ตรงนี้ก็โอเคไหม ให้ดูแป๊บปีนะ Anna mulle. Anna Biille. Annako. Otako Pepi lisää? Otetaan lisää. Ui. Istu. Hyvä. Oikea. Annako tassu? Anna tassu. Hyvä. Vasen. Kiitos. Pepi, anna tassu. Ei, tassu ensin. Ei. Tassu ensin. Pepiä. Häh? Tulee jo 4. Ai. Se niin ajoissa. Pepi. Ai kun se 6 päivä on minusta olevinaan pitkä. Pitkä kun se tulee vasta 6 jälkeen. Syö. Hyvä. ชอบแบบว่าขู่ค่ะแต่ว่าไม่เคยกัดเลยดูร้อนOtako lisää? Pyytääkö Pepi? Miten Pepi pyytää? Anna tassu. Tassu. Pepi. Ei. Moho. Ota se lisää. 2. On, se tekee vattalle vaan hyvä, kun se syö nyt omiinkin väliin. Kumpi se haluu? Tätäkö? Kato vaihtoehto. Tai vaihtoehto. Kumpi? Tämä tai tämä? Kumpi? Ai tää! Anne! Ole hyvä! Oi että hauska! Oi Pepi! Pepi เลือกเองอ่ะซ้ายหรือขวายกมือขึ้นยกขาขึ้น
ชอบให้แย่งอาหารนะชอบให้แย่งอาหารมองไม่เห็นไปปินเลยเดี๋ยวฝั่งนี้ Ja sanoi sille, että Joo. jos Mailla käy vinnissä eikä viihdy kauan, se käy vaan siellä vinnissä, niin se onkin soleteisessa, mutta ei se sanonut sanaakaan. Kyllä se tiesi. Niin. Ota se lisää. Kumpi? Sulla on vaihtoehto nyt. Kumpi? Vasen. Haise ensin. Kumpi? Kumpi? Ai tätä! Kumpi? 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 Haise vähän. Kumpi? Noniin. Ai tätä! Ai hassu, ole hyvä. Oi että. Pepi Vilon jo kuuma. Saanko ottaa takkin pois? Saanko ottaa takki pois? Saanko? Anna.ไปแล้วนะคะถ้างั้นน่ะ นี่ วันนี้มาเยี่ยมหมาน้อย บ๊ายบายค่ะ ไปถอดเสื้อกันร้อนมา บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ